Kuuluuks nyt puolesta tästä mun napuutusta? Ei. Vasemmalle. Taan. Kolme kranta. Mä yli. No joo. Sä ylit. Oikealle. Pusakka. Miten sä hommii kesken? Vasemmalle. Tää mulla löytyy juutu. Oikealla. Onneks satuin ole vasemmalla puolella siihen, kun se tuli. Siltähän joo tän jälkeen. You heard some cool tunes in the mix. The Dirty Coat, Skyknock, and Bettina with Must Be More. And after that, a brand new take on Snap's classicer, Rhythm is a Dancer by Max Rubin. In the background, a release on Afrojack's label Ravitas, Music Box. And this is a brand new one on Musical Freedom from Poland, Sick Dope. It will be released on February 6th. This is Old School. From the studio. Ja soukit. Tää sen taimais. Mistäkaa? Ei oo teitä. Oikealle. Personaaleja, jos alkaa näkyä. Mikä healing range sen? Orvi. Hyvin tulee healia. Smashing range. Tää edä räikis. Vasemmalla. 5, 4, 3, 2, 1. Sitten se onkin. Vasemmalle, vasemmalle. Otti kunto. Dash. Oikealle. Healing range. Vasemmalle. Ja orbit. Oikealla. Ja sit sieltä. Jos. Vasemmalla. Toinen pottu sitten. Oikealle kulmaa.
käydään kulmaa. Sit tulee slammi ja sit chokit. Nää vielä kunnolla läki veestä roi. Vasemmalle, vasemmalle, vasemmalle. Otakaa äidissä. Oikealle. Kulmaan. Kont. Tulkki, tulkki. Nyt tulko Darkness ei tuossa ole. Onks sinä liitty? Tän jälkeen vasemmalle. Vasemmalle. Vastais pystyy. Oikeelle. Kulman taas. Personalit tähän. Kaikki tähän. Loput. Systeemit. Mitä tappaa? Jee. Oh, yes. Aispa. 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 Aispa.